No niin, tervetuloa Happe Classic-sarjan viimeiseen lehdistötilaisuuteen. Classic eteni finaaliin voittoon 4-0. Paikalla päävalmentajat Pulkkinen ja Nykky ja pelaajista maalivahti Toriseva Classicista ja kapteeni Kauko Happeesta. Aloitetaan Torisevasta. Oli vahva sarja teiltä puolustuksellisesti ja itsekin pelasit loistavat pelit. Mitä kommentteja sarjasta? No eihän noin voitot nyt ihan sitä kerro. Aika tasaisiahan kaikki oli, yksi taisi olla vähän enemmän revetä, mutta tasasta vääntöä. Välillä puolustettiin hyvin ja välillä ei, mutta hyvät voitettiin. Onko siellä kohtuullisen helppo olla maalissa, kun noin hyvin kykkivä ryhmä on edessä? No joo, kyllä siellä niin kuin yleensä on. Kyllä se niin pakko sanoa, että Happeita vastaan ehkä yksi vaikeimmista olla. Että en tiedä mistä johtuu, mutta tuntuu siltä. Kiitoksia. Mitäs kapteeni Kauko sitten, mitä mietteitä tästä sarjasta? Ensimmäinen meni 4-0 teille ja toinen 0-4 vastusta. No joo, ei se nyt hirveästi jää selitettävää, että 4-0 taululla, niin se kertoo varmaan sen totuuden, että kaveri oli pirun hyvä. Ja tietenkin vähän harmittaa se, että ei me kyllä päästy ihan sille tasolle tässä sarjassa, mitä odotettiin ja mitä olisi niin mahdollista ollut, mutta ei siinä. Tulos ei valehtele. Nykky, mitä mietteitä nyt kohti finaalia, niin tässä on nyt hetki enemmän ehkä aikaa, kun sitten tulevalla vastustajalla, niin millä mietteitä? No tietysti hyvillä mietteet. Se on haastava, kun on pitkä aika, se on pari viikkoa ennen kuin kisa lähtee käyntiin, että täytyy ruveta ohjelmaa rukkaamaan. Tässä kuitenkin keskityttiin peli kerrallaan ja opetettiin lisää. Hyvillä mielin. Hyvää tiukkaa puolustusta ja niin kuin sanottu, niin huikea joukkue on Happe. Helisilmässä oltiin kaikissa noissa peleissä lopussa, että tänään vaan ei onnistuneet tähän maalähön tuohon loppuun. Oli nyt onnistuttiin pelaamaan johtoasemassa paremmin kuin aikaisemmissa peleissä. Niin se tietysti tyydyttää, mutta että kyllä me johonkin kiire on vaikka me johdetaan. Sitä mä en tajua. Yli 30 vuotta valmentanut. Aina vaan meillä on yhtä kiire. Onko se nuori poikia tulee koko ajan lisää ja sama tilanne, mutta että hyvä näin, että jaksettiin puolustaa ja onnistuttiin maalinteossa. Että ei muuta kuin ruvetaan suunnittelemaan, että mitä sitten 22. Itsekin olet valmentanut Happea paidassa, niin mitä mietteitä Sepolla päättyi yksi aikakausi, ei varmaan välttämättä vielä eläkkeelle tästä lajista jäämässä, mutta mitä mietteitä ja mitä yhteisiä muistoja ehkä on matkan varrella? No, huikea äijä, saanut tällä aivan hyvää kuosia tietysti monen muun ihmisen avustuksella, mutta pitkään ja jotain kertoo sit tuloksistakin, että monena vuonna ollut pelaamassa 4 joukossa ja voittanut mestaruudenkin tuolla, että aivan huikea. Onhan noita tapahtumia tuossa matkan varrella ollut, että erinäköisiä. Teillä on kuitenkin vielä yksi peli jäljellä ja ei tässä ole vielä lopetettu kautta kumpikaan, että pelataan ne ja käydään sitten tarinoita myöhemmässä elämässä läpi. No Seppo sitten, ei nyt tuosta sarjasta saa enempää, mutta kuitenkin tällä haavaa viimeinen kotipeli oli täällä hirviyleisössä, niin mitä mietteitä on matkasta? Aika pitkään on ollut reissu. Kyllä se on ollut hieno reissu kaikkinensa. Monen näköistä siinä on sattunut tapahtunut. Tuossa sarjassakin ollaan kaikilla asioilla varmaan. Tuntuu ainakin sitten, että tietysti Kruunu oli se 2014 voitettiin mestaruus, mutta taas silloin oliko se 2006, 33 peliä pelattiin Ronkosarjassa ja kerättiin kokonaisesti 9 pistettä. Että se oli se toinen ääripää säännöstä. Pysyttiin sarjassa, kun sarjaa laajennettiin silloin 12-14 joukkueessa, että se story oli loppua siihen, että kyllä siinä ja välillä mahtuu sitten kaiken näköistä sitten, että en ole katsonut, mutta todennäköisesti kaikki sieltä on käyty läpi siinä sitten, että hieno reissu ja hieno tämä yhteisö ja kaiken muun puolesta, että meillä on omanlaisemme tapa toimia ja se on joitakin se miellyttää, joitakin se ei miellytä, mutta me ollaan pystytty sen kanssa
tekemään töitä ja sillä tavalla tullut vahva yhteisö ja vahva henki ja semmoinen happelainen pikkasen pöhlö tapa tehdä hommia, että siinä ei aina se järkipäätä pakota, mutta onko se niin väliässä, että hulluna on hyvä olla. Oliko se Pentti Skarikangas vai kuka sana ollut siihen malliin? Ei mitään, nyt tietysti harmittaa tuo, että se olisi pelun lopettanut sen tuohon voittoon, mutta Urheilussa just on nämä faktat, että kun 2 joukkoa pelaa vastakkain ja 4 pelistä pelataan, niin yleensä se voi parempi siinä voittaa. Eihän tossakaan niin kahtasana, ei ole kertaakaan sarjassa. Hyvälle joukkueelle hävittiin. Mutta se on vielä, että niin kuin Petteri tässä sanoi, että sarja on kesken. Meillä on 1 matsi ja sen verran tuossa just, että mitä enemmän tulee ikää ja enemmän on kausia takana, niin sitä suurempaa arvon se SM-mitali nousee. Sitä ei silloin vielä tajua tuossa, kun pojat on vielä nuoria näin, mutta kyllä sitä sitten kun katselee, niin kyllä se niin harvinaista herkkoa on tuo SM-mitali, että kyllä siitä pitää taistella vielä. Että ei missään tapauksessa taistelulta antauduta kyllä siinäkään pelissä, kuka sitä onkaan vastassa. Ensi viikolla aloitetaan valmistautuminen siihen. Mutta kyllä tämä on ollut hienoa. Kiitoksia kaikille matkassa mukana olijoille. Mitäs nuori poika siinä vieressä sitten? Haluatko sanoa Seppoista muutaman sanan, että kohtuullisen pitkän tien yhdessä käynyt? Joo, kaikki ne vuodet kun Seppo täällä on ollut, niin itsekin ollut mukana. Ja välillä on vähän kivaa ja välillä ollaan vähän tapeltukin. Mutta hyvin ollaan aina toimeen tultu ja hirveä kunnioitus on kyllä ukkoa kohtaan. Ei tässä nyt se enempää. Katsotaan sitten kauan jälkeen. Tässä lehdistöllä onko? Saanko tässä kohti lausua henkilökohtaisesti ja familien puolesta niin suuri kunnianosoitus Sepon happeuralla. Kiitoksia. Onko lehdistöllä kysyttävää? Kiitos klassikille tsemppiä finaaliin ja Happelle tsemppiä pronssipeliin ja taistelut jatkuu. Kyllä se vaan näin on ja siinä edelleen vetää sekin, niin kuin kaikki tehdään suuraa tunteella, niin silloin pitää olla sydäntä pelissä. Kiitos ja